Joo, oli mukavaa päästä tosi toimiin taas pienen loman jälkeen. Ja joulukuussa on menty kerran joka arkipäivä. 3 jalkapalloharjoitusta ja 2 oheistoimintaa. Ja mukana on ollut paljon nuoria pelaajia ja muutamia testipelaajia. Ja ollut hyvin tyytyväinen tekemiseen. Eli harjoituksissa on tuttuun tapaan pelattu paljon ja kaikki tehty oikeastaan pallon kanssa. Ja ei niin paljon ihan taktista hienosäätöä, mitään joukkuetaktisia asioita, vaan käyty yksilötaktiikka-asioita pelissä, pelin sisällä. Ja mun mielestä oli hieno nähdä, että nuo nuoret pelaajat on tullut ennakkoluulottomasti mukaan. Ja kaikki on tavallaan parantanut tämän kuukauden edetessä ja kukaan ei ole pelännyt sitä kasvavaa vauhtia ja ehkä erilaista palautteja antoa, mitä muutkin pelaajat kokeneet antaa. Eli hyvältä näyttää. Huonoimmillaan 16 pelaajaa, 2 maalivahtia ja parhaimmillaan 23. Eli siellä on muutamia poissaoloja ollut, pieniä vammoja edelliskaudelta. Ja sitten tosiaan kokeneet uudet sopimuspelaajat on puuttunut lähes täysin. Eli niitä odotellaan tammikuun alussa, niin kuin odotellaan ulkomaalaisia kotiin päin. Tai siis tänne päin. Ehkä tämä niiden koti on sitten pikkuhiljaa. Ja sitten sieltä tulee, ainakin Senegaalista tulee 2 äijää. Pitäisi olla toinen päivä tammikuuta. Et varmaan on lentokentällä, kun palaan omalta lomaltani, niin ehkä heidän kanssa. Ja itsekin tosiaan pääsen nyt lomalle, että marraskuun tuli oltua lomalla, mutta aika tiivisti kotona nyt pääsee matkan päälle. No ei mitään intoa piukassa, eli jalkapallotehdas on lähtenyt käyntiin ja tulee olemaan raastavat 8 viikkoa tammikuun alusta sinne hiihtoloma alkuun. Ja sitten oikeastaan kun miettii, että 3-4 päivää treenataan ja sitten pelataan TPV:tä vastaan. Eli ne pelit alkaa tuomaan siihen tekemiseen sitä omaa ympäristöönsä, mutta hyvältä näyttää. Eli me ollaan kyllä aika nuori porukka ja toivottavasti tuo semmoista energiaa ja meidän pitää lähinnä vaan niin kuin hillitä sitä ja ohjata se energia oikeisiin toimintoihin.